ydinvoiman panta sinne rosoisen puun juureen. Minä katseeni kohdistan sinne kaipuuseen outoon suureen. Taas mietin ja tavoitan. Puu, se ei häivy koskaan. En tunnetta pois saa. Ei edes luonnon tuska, kun ydinvoima valloittaa. On päättäjillä suuri valta tehdä luonnolle pahuutta, kun omasta kontistansa jakavat meille turhuutta. Voimaa, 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 onko Suomi niin heikko? Soimaa, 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 tulee ydinvoimasta iso peikko. Emme voi sitä pois ajaa, vaikka kuinka haluttais. Tekee kallion luolaan pajaa, muka siellä helpottais. Mut pelon sieltä kaivaa. Onko turhaa turhuutta? Ja nytkö jo tulevaisuus painaa? Vai tuoko elolla varmuutta? Tästä varmasti suuttuu luonto ja purkautuu todella. Onkohan nyt jo välivaino? Onko tuho jo ovella? Kiivaasti jyrisee joskus maa, lyö aallot lujasti rantaan. Siitäkö ydinvoima pelastaa? Ei. Vaan kahlitsee meidät pantaan. Kiitos, luonto. Terve. Joo, mä tän. Mä